Voiko tilinpäätöksen tehdä itse vai tarvitaanko siinä aina ammattilaisen apua? Mikään lakiasetushan ei vaadi sitä, että tilinpäätöksen pitäisi tehdä joku niin kuin alan asiantuntija. Monesti pienissä yrityksissä sen pystyykin tekemään itse. Sitten on se, että meille kun tulee monimutkaisempia toimintoja sinne ja erilaisia eriä, mitä sinne tilinpäätöksessä niin kuin tehdään. Sanotaan, että se liikevaihto aika paljon ratkaisee siihen, että haluaako joku edes tehdä sen itse. Että on siinä tietynlaista ammattitaitoa vaaditaan ihan näissä pienissäkin jutuissa, mutta taas toisaalta mä en lähtisi tekemään tilinpäätöstä itse, vaan antaisin sen ammattilaisen tehdä, koska se tilinpäätöksen tekeminen ei nyt ole niin kallis asia. Ja sitten se tulee tehtyä niin kuin se kuuluu ja sitten nämä raportoinnit viranomaisille tulee tehtyä kanssa ajallaan ja oikean näköisesti. Että voi tehdä itse, mutta kannattaako kaikkea tehdä aina itse? Se on kaksi eri asiaa.